Karvua. Tätä kirjoittaessa on tuo torstakki-ilta. Mulla on nyt tuossa iltas tuo paikka, popcornia söin, niin ne on sitten joku päivä tuossa viikonloppuna, ei tuossa hampaat. Minä ensi viikolla sen hammaslääkäri ajan. Mutta nyt on apteekista tämmöistä ainetta. Tällä sop itse tehtyä väliaikaisen paikan hampaan. Perjä. Kuivataan sitä. Tästä tehdään pallo. Ja tuota, tältä tulee mitti. Se lätkästään sitten tuonne hampaaseen. Perkele. Tulppakin ei kuiva. Ja pyöritellään niin kauan, kun se ei tartu. Sellaista jäkki seiväs olla, jotta saisi. Ei ihan reikä ole, joku pakkaa. Itse pannaan paikka hampaasi. Kahan tuo eli. Tuommoinen. Kahan kerran. Hele. No voi perkele. Sillä päinkä kaikilla. No haa höttä. Se meni ihan perkele. Olen paperia. Satana hyönsä hampa. No voi perkele. Vittu. Mä en perkele. Vaikkei tuonne taas sen laittamaan. Nyt mä menin ihan persiksi. Ei perkele. Mitenkä sinne saa? Ja nyt ne hauhaa väliin, että on paskaa. Perkele. No mitenkä? Ei
Perkele. Ai perkele, Annette. Ei, se meni ihan persiksi ja luokka. Jaksa yöllä ennen ruveta. Noin sen sais, kun on. En jaksa yötä valaamaan suomalaisia. Ei onnista. Tässä se on se reikä. Sen aika. Eikö? Rikele. Kaas. Ei minä ruppe nyt ennen jaksa. Ei onnistunut. Tällaisen pitäisi onnistua, mutta nyt ei kyllä onnistu. Eikä täällä hampaa, vaan tuonne jäi yllättä. Ei, ihan äsleettiä jää. Tää.